Saapukoon jokainen oman riistansa metsästämään kykenevä suurtasanteen alle klaanikokoukseen. Hei, hetkonen, miksi nuo kissat ovat sinun kanssasi? Tämä on varapäällikkövaimoni Oravaliito ja parantaja poika siskon poikani Närhisulka ja parantaja vaimoni sisko Lehtilampi ja parantajani Leppäsydän. Tarkoitat varmaan parantaja poika. Niinhän iskä. Onko heillä ollut koko ajan näin monta lääkäriä? Anna olla, äiti. Meidän on aika hoidella ne kulkukissat. Onko ideoita? Hei vatukkatähti! Niin, leijonaroihu. Minä ja Tukkasydän saamme lisää pentuja. Miten se liittyy kulkukissojen häätämiseen? Nimeämme heidät kuolleen mukaan, jotta he saavat kuolleen voimat ja tappavat meidän puolestamme. Tuo on mahtavaa, poikani. Hienoa. Hyvää työtä, leijonaroihu. Mulla on idea. No, minäkin saan pentuja, mutta kyyhkysiiven kanssa. Onko kellään idea, joka ei liity vauvoihin? Vatukkatähti, valitse minut, olen päällikkö. Niin, leijonaroihu. Hyökkäämme vaan, epäröimättä. Onko tuo muka hyvä idea? Heillä on panttivankeja. Niin, jokiklaanipanttivankeja. Anteeksi, mitä? Osaatko edes nimetä jokiklaanilaisen? Vaikeustaso, hän ei voi olla kuollut. Mitä oikein teet, Oravaliito? Rukoilen tähtiklaania sammuttamaan auringon, jotta tämä loppuisi. Moikkelis, taivasklaani on saapunut. Toimme limukkaa. Toitteko yhtään vaapukkamehua? Juon vain vaapukkamehua. No joskus sokeritonta limukkaa jäillä, mutta tänään on vaapukkamehupäivä.